Olipa kerran köyhä perhe. Tyttö ja äiti, ne istuivat kiven päällä. Köyhä perhe näkivät patsan, mikä ei ollut ikinä siinä kohtaa, missä ne kuvittelevat. Pikkuinen koski patsasta ja patsasta tuli ihminen. Tyttö pelästyi patsasta, kun patsas rupesi liikkumaan. Ja hän juoksi äkkiä äidilleen. Hän sanoi, apua äiti, minua pelottaa, patsas liikkui. Tyttö oli kovis. Yksi toinen tyttö. Hän tuli aina uhkailemaan pikkutyttöä, kun se oli köyhä perhe. Hän tuli räppäämään, jou. Ja sitten hän sanoi, ei taas. Pikkulapsi kattoi taivaaseen ja hän sanoi, ei taas. Sitten räppärityttö rupesi uhkailemaan pientä tyttöä ja äiti tuli samalla sanoi, lopeta tai saat nyrkistä päähän. Räppärityttö rupesi uhkailemaan äitiään. Kun pikkuinen näytti isolle räppäritytölle keskariin ja pikkutyttö sanoi, haista vittu. Ja räppärityttö oli heittänyt hänen pikkutytön äidin maahan. Ja sitten patsas, mikä oli ihminen, hän rupesi tulemaan. Ja kun hän tuli ja hän sanoi, minä tapan teille kaiken.